ryhmä tähän maailmaan ilman, että osasimme puhua, lukea tai kirjoittaa. Mikäli tuuri kävi, kasvaessamme opimme kaikki nämä taidot. Tämä mahdollisti ihmiselle ja koko ihmiskunnalle lähes äärettömät mahdollisuudet tehdä maapallolla mitä vain. Viestini on surullinen. Tuhansien vuosien kehityksen jälkeenkään emme ole onnistuneet ratkaisemaan maailman suurimpia ongelmia. Epätasa-arvoa, ympäristökriisiä ja sotia. Olemme sortaneet veljiämme ja sisariamme rodun, seksuaalisuuden ja sukupuolen takia. Lisätäksemme omaa valtaamme. Olemme ylikansoittaneet maapallon ja kiihtyvää tahtia olemme tuhlaamassa sen luonnonvarat. Kasvattaaksemme omia rikkauksiamme. Olemme väittäneet olevamme lukeneita ja oppineita, mutta silti tuoneet sen, mitä toiset ovat rakentaneet. Parantaaksemme omia etujamme. Kaikkiin ongelmiin olisi ollut ratkaisu.